Morjesta vaan kaikille. Ja mä justiin yritin lähteä pyöräileen tuossa äsken jo. Vähän matkaa tonne ylös, kun mä pyöräilin tonne sillalle päin. Junasillalle päin. Hypestään sitten sataa. Niin se mä pyöräilin äkkiä kiireesti tähän näin. Mun fillari tossa ja pyöräilin kiireesti takaisin tähän, että mä kastus sitten. Aurinko paistaa, mutta nyt täytyy tarkistella, että rupeeko täällä sataa vai eikö täällä sada. Äsken kun mä pyöräilin tuossa, niin vähän tuli vettä, että nyt sataa, niin mä käänsin nokka kohti tänne päin äsken. Tänne sadesuojaa. Jumalan kautta kun tuntui, että rupeaa sataa. Eikö tässä pyöräilyssä tule yhtään mitään? Tällä kertaa. Eikö tänään päästä pyöräileen?